kierros alkakoon. Arin seuraava kappale on Kilpi-bändin Sielut iskee tulta. Se oli ehjä kokonaisuus. Sä vähän horjahtelit välillä kyllä. Mä annoin sinisen siitä ehjyydestä.
Sä oot kipeä, mutta sä nousit sen yläpuolelle. Se on hienoa, artisti tarvitsee sitä. Mutta jos saa jotain sanoa, niin käytä vähemmän tätä kurkunpäätä. Ääni lähtee munaskuista ja siellä se miehen äänen pitää olla. Lähteekö sullakin, Tarja? Täytyy sanoa, Ari, että nyt alkaa näyttää siltä, kun tämän homman pitää, kun ajatellaan kuitenkin, että ensi viikolla sun pitäisi vetää jäähallissa. Et hyvä rocktähti on sellainen kansankiihottaja. Et aina kun sellaisen näkee, miettii, että se on pirun kiva, että se ei ole liittynyt mihinkään arveluttavaan poliittiseen liikkeeseen. Ja tänään sä vedit sen niin. Ari, olit erittäin siis hyvä Ballanikierroksella, sä olit erittäin hyvä. Nyt jätkä ensi viikkoon. No niin. Tuossa on ehdottomasti ollut paljon enemmän yritystä kuin mitä viime viikkoina sulla on ollut. Tuo oli mahtavaa, että sä rohkenet tekee jotain muuta kuin mitä sä oot edellisviikkoina tehnyt. Sä edelleen vähän pelkäät yleisöä. Sen näkee, kun sä meet tuolla joukossa, sulla on pieni pelko. Sun on todella helppo paikka ottaa ihmiset haltuun, koska ne kaikki rakastaa sua. Ja treeneistä piti vielä sanoa, että mä luulin, että tää biisi on katastrofi. Sä olit todella epävireinen treeneissä. Mä ajattelin, että nyt mä joudun lynkkaamaan sut. Eikä se mutta ylipäätään ole niin kovin kummonen biisi, mutta niin teit siitä hyvän. Aivan. Ei paljon mitään lisättävää tuohon. Mä oon ihan samaa mieltä, että biisi oli suhteellisen tylsä valinta. Mutta sä teit siitä biisistä hienon. Ja se on hieno nähdä, että nuori ihminen oppii tämän kilpailun aikana. Sä oot kasvan. Tää oli sun kasvun paikka, Ari, nyt. Ja nyt sä teit sen. Se oli hieno nähdä. Kiitos. Aika mahtavia kommentteja tuli tuomareilta. Kerro, Ari, tai sano oikeastaan, että minkälainen olisi nyt viimeinen vetoomus kansalaisille? Miksi sut pitäisi äänestää jäähallin finaaliin? Sen takia, koska mä rakastan musiikkia. Haluaisin sitä tehdä ja siellä haluaisin päästä mielelläni vetämään. Hyvä perustelu, kiitos. Ari, pitkän linjan karaoke-heebona. Sä oot vetänyt kaikkia maailman mahdollisia biisejä. Mainitse muutama artisti, joiden biisejä sä oot vetänyt, jota ihmiset ei uskoisi esimerkiksi. Britney Spears, Mariah Carey, Celine Dion. Näitä löytyy aika paljon oikeesti. Mites toi humppapuoli, onko sielläkin artisteja? On Markku Arot ja kaikki on menty läpi, kyllä ne löytyy. Ari, tuomarit kehui, että sä oot käyttänyt sun kasvun paikan loistavasti eduksessa. Mutta onko kansa samaa mieltä? Se on taas toinen juttu. Kristiina, tuomaristo kehui sun lavakarismaa edelleen. Mutta välittyykö se ruudun toiselle puolelle, siitä päättävät äänestäjät? Anna. Tuomaristo näki sussa jo orastavaa tähteä, mutta moitittavaakin löytyi. Kohta kuullaan, kummalle kannalle kansa on kallistunut. Ja nyt on aika paljastaa äänestystulos. Ari, Kristiina ja Anna, te kolme olette laulaneet itsenne Idolsin loppusuoralle. Mutta vain kaksi teistä nousee ensi viikolla taistelemaan voitosta jäähallin lavalle. Ensi perjantaina Helsingin jäähallin lavalla toisensa kohtaavat. Ari ja Anna.
Eli Kristiina, valitettavasti sun Idols-taival päättyy tähän iltaan.